sä koskaan miettinyt, että miten sä toivot, että sulle ilmaistaan rakkautta? Tai millaiset teot saa sut tuntemaan itsesi rakastetuksi? Tässä vlogissa jatketaan vielä ihmissuhteet teemalla. Viimeksi puhuttiin yksinäisyydestä, mutta nyt puhutaan siitä mahtavimmasta, eli siitä rakkaudesta. Ja erityisesti romanttisesta rakkaudesta. On toki rakkautta monenlaista, mutta tässä mä keskityn nimenomaan parisuhteeseen ja siihen mielitietyn kanssa vuorovaikuttamiseen ja rakkauden kokemukseen. Meillä tulee pian mun miehen kanssa vuosi meidän hääpäivästä, mutta pian tulee myös 11 vuotta siitä, kun ollaan alettu olemaan yksissä. Eli musta oli ihana tuossa positiivisen psykologian luennolla, kun puhuttiin siitä, että tulisi joka aamu muistaa, että se oma rakas niin on sun valinta joka aamu. Eli joka aamu sä teet sen valinnan, että hän on se minun näiden kaikkien maailmalla olevien ihmisten joukosta. Ja se saa sut muistamaan myöskin sen, että miten sun kannattaa sitä omaa rakastasi kohdella, miten hänelle puhua ja millaisia tekoja tehdä. Luennolla puhuttiin semmosesta love language, niin kuin teoriasta, tutkimuksesta, miksi sitä nyt voisi kutsua, siis tällainen viiden rakkauden kielen niin kuin tunnistamisesta. Ajatuksena siinä on se, että millä tavoin sä tunnet itsesi rakastetuksi, mitä sä toivot, että miten sulle rakkautta osoitetaan, mikä tuntuu sulle parhaimmalle. Ja tää on tosi yksilöllistä, että miten ihmiset kokee, minkälaiset osoitukset, rakkauden osoitukset, mikä niistä rakkauden kielistä kenellekin tepsii. Ja mäpä luen ne teille, mä lunttaan ne tuosta lapusta, niin kuunnelkaapa vähän sillä korvalla, että miten teidän parisuhteessa esimerkiksi näitä rakkauden kieliä käytetään ja mikä näistä on sulle mahdollisesti mieluisin. Ensimmäisenä olisi kannustavat sanat. Elikkä sanoin toisen huomioiminen, tunteista puhuminen. Toisena olisi yhteinen laatuaika. Eli tämmöiset yhteiset, mukavat, jaetut kokemukset tärkeiden asioiden äärellä, jotain laadukasta tekemistä. On se sitten esimerkiksi purjehtiminen tai leffan katsominen. Kolmantena olisi lahjojen saaminen. Eli ilahdutko sä esimerkiksi siitä, että saat tällaisia rakkauden muistutuksia lahjojen kautta? Ja kolmantena olisi palveleminen ja auttaminen. Tämmöinen niin kuin, että puolisosi tekee jotain sinulle tärkeää asiaa pyytämättä. Esimerkiksi tyhjentää tiskikoneen tai ostaa vaikka kaupasta jotain sellaista ruokaa, mistä sä erityisesti pidät yllätykseksi. Ja vitosena olisi sitten fyysinen kosketus. Ja tässä ei tarkoiteta pelkästään seksiä tai rakastelua, vaan vaikka toisen pään silittämistä tai ohimennen hipaisua tai lähtöpusun antamista aina kun jonnekin lähtee. Se, että sä tietäsit näistä rakkauden kielistä, että mitkä suhun kolahtaa, että millaisia sä haluat, että sun puoliso sulle tuntemuksia tai miten hän sulle rakkautta osoittaa, ja että sä tietäsit, miten sun puolisosi toivoo rakkautta osoitettavan, niin te saisitte yhdessä jaettua sitä rakkautta ja rakkauden kokemuksia niin kuin toivomallanne tavalla. Ja tässä on nyt tällainen osoite. Mä kirjoitan sen tuohon, mistä sä pääset tekemään tämän rakkauden kielitestin. Ja sä pääset näkemään, että mikä näistä rakkauden kielistä voisi olla se semmoinen niin kuin sulle osuvin. Mult yllätti nuo mun omat tulokset. Mä olin jotenkin kuvitellut tai ajatellut, että mulla tulisi kärkeen, tai että mä haluaisin, että mulle rakkautta osoitettaisiin eniten niin kuin noiden auttavien tekojen tai palvelusten kautta. Että tällaisen niin kuin pienten yllätysten tai toisen huomioimisen niin kuin tekojen ja palvelusten kautta. Mulle tulikin sitten ensimmäiseksi ne kannustavat sanat. Ja kyllä se itse asiassa niin on, että mun parisuhteessa, mun avioliitossa mä erityisesti pidän siitä, että
tunteet puetaan sanoiksi ja ne sanotaan ääneen. Eli se, että kannustetaan toista, kehutaan toista, jätetään jotain lappuja vaikka, tiedätkö, kirjeen muodossa aamulla pöydälle, tai lähetetään tekstiviesti kesken työpäivän, että on ikävä sua tai pian nähdään, niin jotenkin se tuo mulle niin kuin eniten, se tuntuu ihanalta. Ja siitä tulee semmoinen niin kuin merkityksellisyyden kokemus niin kuin pitkin päivää jatkuvasti, ja sitten kun se on sanoiksi puettu, niin kyllä mulle merkkaa se tosi paljon. Vähiten mulle sen kielitestin mukaan niin se lahjojen saaminen olisi niin kuin vähiten se, mitä mä odotan. Ja niin se onkin. Ei mulle oikeastaan merkkaa hirveästi. Tai en mä nyt voi sanoa, ettei se naisena nyt tuntuisi kivalta saada joku yllätyslahja. On se sitten kukkia tai koru tai mitä vaan. Totta kai se tuntuu kivalta, mutta se ei ole mulle niin kuin rakkauden osoituksena mikään semmoinen niin kuin merkittävä. Tai että sillä olisi jotenkin suurempi merkitys kuin sillä, että lähettää tekstiviestin, että mulla on ikävä sua. Tämä oli tosi mielenkiintoinen. Käy tekemässä tuo testi. Pyydän myös puolisoasi tekemään se myös. Vertailkaa tutkimuksia tai näitä tuloksia ja puhukaa noista. Kertokaa, mistä te pidätte ja mistä ette. Niin se edesauttaa sitä niin kuin parisuhteen kukoistamista ja sitä parisuhteen myöskin menestymistä. Kuitenkin jokainen meistä tietää myöskin sen, ne karut luvut siitä, että miten noin 50% avioliitoista länsimaissa päätyy eroon. Ja yksi merkittävin syy eroon johtamiselle on varmasti tämä vuorovaikutus ja turvattomuus myöskin. Ja se niinku, niin, että miten teillä puhutaan, miten teillä riidellään. Pyydetäänkö teillä anteeksi vai jätetäänkö mölyt mahaan? Oppikaa tuntemaan toisianne, ja tämä rakkauden kielitesti voisi olla yksi hyvä vinkki siihen, että miten voisitte oppia tuntemaan toisianne paremmin vielä vuosien jälkeenkin. Kiitos positiivinen psykologia. Jälleen yksi tosi hyvä työkalu siihen, että miten opimme tuntemaan itseämme ja toisiamme paremmin.